Kuvassa näkyvä animaatio esittää autotallin rakennuksen eri vaiheet. Työt aloitetaan kaivamalla rakennuspaikalta pintamaat pois. Kun pintamaat on poistettu, tehdään valun alle sorapatia. Sorapatjan reunat kierretään valulaudoituksella. Rungon tekeminen aloitetaan alasidepuista. Sahaa runkotolppien yläpäät jo valmiiksi loveusta varten. Laita villat tasaisesti joka kohtaan. Ennen töiden aloittamista täytyy rakennuspaikalle tehdä maaperätutkimus. Tutkimuksen pohjalta määritellään perustamistapa. Tässä tapauksessa tehdään reunavahvistettu laatta. Työt aloitetaan kaivamalla rakennuspaikalta pintamaat pois. Tässä vaiheessa on hyvä asentaa salaojat sekä tarkistuskaivot valulaudoituksen ympärille. Kun pintamaat on poistettu, tehdään valun alle sorapatia. Sorapatjan reunat kierretään valulaudoituksella. Sorapatja muotoillaan ja tiivistetään täryyttämällä. Sorapatjan päälle asennetaan routaeristeeksi styrokslevyt. Styrokslevyjen saumat ja läpivientien ympärystä tiivistetään uretaanivaahdolla. Seuraavana asennetaan raudoitukset. Raudoitukset tehdään peruspiirustusten mukaisesti. Ensin laudoitusten vierelle asennetaan anturaraudoitukset ja tämän jälkeen laatan keskustaan levitetään raudoitusverkot, jotka sidotaan kiinni toisiinsa sekä anturaraudoituksiin. Verkot nostetaan raudoituskorokkeilla irti routaeristeistä.